Kyllä kokemattomuus on näkynyt selvästi tänään. Mutta mielestäni myöskin hänen lahjakkuutensa on tullut tänään esille ajoittain. Katsokaapa keltaista palloa. Se nimittäin on hyvin ratkaiseva pallo pöydällä tällä hetkellä. Keskeltä reikää tietenkin. Niinpä tietysti. Hän nyt pussittaa tietään, että hänellä on sitten joko vasempaan tai oikeaan kulmaan punainen tiedossa. Kun paikan saa, hän tyhjentää pallot pöydältä, jolleen nyt, hän nyt sitten kompuroi tässä seuraavien kahden lyönnin aikana. Ai ai ai, nyt jää todella ikävään paikkaan, pysähtyy valkoinen. En ole kyllä ollut lainkaan vakuuttunut valkoisen pallon kontrollista. Nyt tuli kyllä aika. Voi olla tuohon tyytyväinen. Pelaa paikasta, jonne valkoinen pysähtyi. Hän pelasi vähän turhan suoraksi. En tiedä, onko se ihan täysin suora. Lujaa vielä lyötävä. Mutta miten on valkoisen pallon kontrollin kanssa? Tämä ei voi olla totta. Tuo on kyllä maailmanhistoria huono lyönti tohon paikkaan. Nyt hän tekee itselleen snookerin. Ei ole vaikea tuohon ehkä osua, mutta nolostihan tässä helposti kyllä voi käydä. Kyllä siinä varmasti puhisee kiukusta tällä hetkellä. Siellä. Katsokaa, minähän pelaa valkoisen. Se on yritys. Ihan varmasti on yritys. Mutta tietysti hän pelasi erittäin vahvasti safety mielessä tuon lyönnin. Näitä tyypillisiä show-lyöntiä, joihin ei oikeastaan muut pelaajat pysty. Kyllähän tässä tämän herran Q-powerissa vaan monella muulla on ihmeteltävä. Hän pelasi semmoiselle niin sanotulle suurin piirtein alueelle valkoisen. Se on freimipallo. Ja myöskin se on turnauksen mestaruuspallo. Vaan sellainen voitto kone on, että ei paremmasta väliä. The winning machine.